Morjes kaikki, tässä Ville. Tätä päivää on tosi moni pyytänyt ja oottanut. On nimittäin aika taas katsoa 50 ihmeellistä faktaa maailmasta, jotka räjäyttää sun mielen. Jos kaikki ihmisen verisuonet voisi ottaa irti ja laittaa toisiinsa kiinni, tämä jättiläisverisuoni ulottuisi maapallon ympäri yli 2 kertaa. Ranskassa on ajotie, jota pystyy käyttämään vain muutaman tunnin ajan joka päivä. Muuna aikana se katoaa vuoroveden mukana syvälle meren alle. Kaunotar ja Hirviö -kertomuksen alkuperäinen opetus oli saada 1700-luvun nuoret ranskalaiset naiset hyväksymään heille järjestetyt avioliitot. Albatrossi pystyy lentämään koko maailman ympäri laskeutumatta kertaakaan. Nämä linnut kykenee pysymään ilmassa useita vuosia ilman, että heidän täytyy koskea maankamaraa. Vuonna 1964 ruotsalainen taidegalleria esitteli uuden tuntemattoman artistin Bjer Brassaun töitä. Jokainen taidekriitikko kehu nämä avantgardistiset taulut maasta taivaisiin. Vaan yksi kriitikko oli kriittinen ja totesi, että ainoastaan apina pystyisi maalaamaan tämmöisiä tauluja. Hän oli oikeassa, kyseessä oli huijaus, tuota taidemaalaria ei ollut olemassakaan, ja nuo taulut oli oikeasti apinan maalaamia. Leijonista nimenomaan naarasleijonat hoitaa 90% metsästämisen. Joukko ihmisiä on julistautunut maailman ensimmäiseksi avaruudessa sijaitsevaksi valtioksi. Valtiolle on annettu nimi Asgardia. Tähän mennessä Asgardia on lähettänyt ainoastaan 1 satelliitin avaruuteen, mutta heidän tavoitteenaan on perustaa kokonainen kolonia maan kiertoradalle. Intiassa on 2000-luvun alusta saakka rakennettu autoteitä muovista. Näissä asfalttiteissä muovista rakennettua liimaa on käytetty erityisesti vahventeena ja nämä muovitiet on ollut poikkeuksellisin kestäviä. Githornin kaupungissa Alankomaissa ei ole lainkaan teitä tai katuja, vaan sen kaikki rakennukset liittyy toisiinsa vesikanaalien tai kulkusiltojen avulla. Japanissa Susamin kaupungissa on virallinen postilaatikko, joka sijaitsee 10 metriä veden pinnan alapuolella. Tämä postilaatikko ei ole käyttämätön, vaan sukeltajat jättää tuohon postilaatikkoon maailmalle lähteviä kirjeitä keskimäärin yli 1000 vuodessa. Parikkalan kunnassa Etelä-Karjalassa sijaitsee erikoinen puisto. Se on täynnä pysäyttäviä betonipatsaita, jotka kuvaa ihmisiä erilaisissa tilanteissa ja tunnetiloissa. Tätä betoni-ihmispuistoa käy ihailemassa 1000 ihmisiä joka kesä ja ensimmäinen betoni-ihminen valmistui sinne jo vuonna 1961. Legendaarisessa Paluu tulevaisuuteen -elokuvatrilogiassa aikakoneen piti alun perin olla jääkaappi. Ideasta kuitenkin luovuttiin osittain sen takia, ettei lapset elokuvan nähdessään innostuisi liikaa ja lukitsisi itseään jääkaappiin. Eräs ranskalainen firma valmistaa asiakkailleen hajuvesiä, jotka tuoksuu heidän kuolleilta omaisiltaan. Valtio Kanadan nimi tulee irokeesikielen sanasta Kanata, joka tarkoittaa isoa kylää. Gileten partaveitsien keksijä King Gilette uskoi, että kaikkien yhdysvaltalaisten pitäisi muuttaa yhteen utopistiseen kaupunkiin, jonka nimi olisi Metropolis. Tämä kaupunki saisi sähkönsä Niagaran putouksesta ja sitä johtaisi yksi ainoa suuri maailman yritys. Jopa 10% kaikista Islannin asukkaista julkaisee kirjan jossain vaiheessa elämäänsä. Maailmassa on tiettävästi vain yksi ruskea panda. Tällä ruskealla pandalla on ollut rankka elämä, koska emo hylkäsi sen 2-kuukautisena ja muut pandat kiusas häntä. Nykyään tästä Gitsai-nimisestä pandasta pidetään kuitenkin hyvää huolta eräässä kiinalaisessa luonnonpuistossa. Etelä-Amerikan Chile on niin pitkä maa, että jos sen siirtäisi Euroopan kohille, se ulottuisi Norjan pohjoisimmasta kohdasta aina Marokkoon asti. Kulttikauhuelokuva Psycho oli ensimmäinen elokuva ikinä, jossa on kohtaus, jossa vedetään vessanpönttö.
Vuonna 2007 chicagolaismies lavasti oman kuolemansa, jotta hän pääsisi eroon määräaikaisesta puhelinliittymästä, jonka katkaiseminen olisi muuten maksanut $200. Australian suosituimman pizzalajin Hawaii-pizzan keksi Kanadassa kreikkalainen maahanmuuttaja, jota inspiroi kiinalainen ruoka, joka halusi laittaa eteläamerikkalaisen ainesosan italialaiseen ruokalajiin. Kunnon monikulttuuripizza. Leijonat ei varsinaisesti ole viidakon kuninkaita, sillä ne elää pääsääntöisesti savanneilla ja tasangoilla. Saksassa on sana Backpfeifengeschicht, joka tarkoittaa kasvoja, jotka ansaitsee tulla läimäytetyksi. Ai, sattuu. Nyrkkeilijä Mike Tyson tarjosi aikanaan $10,000 eräälle eläintarhan työntekijälle, että hän pääsisi taistelemaan gorillaa vastaan. Jenkkien puolustusvoimien päämaja Pentagonissa on 2 kertaa enemmän vessoja kuin olisi tarve. Tämä johtuu siitä, että Pentagon rakennettiin aikana, jolloin tumma- ja vaaleaihosten täytyy käyttää eri vessoja. Brasiliassa on enemmän libanonilaisia kuin Libanonissa. Amerikkalainen businessmies, eräs harras kristitty, on vuoristoratojen keksijä. Hän keksi vuoristoradat, jotta kansa pysyisi erossa saluunoista, ilotaloista ja muista synnintäyteisistä paikoista. Joidenkin tilastojen mukaan Norjassa, Ruotsissa ja Alankomaissa on enemmän englantia osaavia ihmisiä kuin Kanadassa. 1600-luvulla saksalainen kirkonmies kehitteli soittimen nimeltään kissapiano, jossa rivi kissoja on asetettu koskettimiston eteen. Aina kun soittaja painaisi kosketinta, se osuisi kissan häntään ja kissa päästäisi äänen. Onneksi tällaista rääkkäävää kissapianoa ei tiettävästi ole koskaan oikeasti rakennettu. Sardiniassa valmistetaan perinteistä juustoa, jonka nimi on Casu Marzu, joka tarkoittaa mätäjuusto. Tämä juusto on siitä ihana, että se sisältää eläviä juustokärpäsen toukkia. Juustolle on annettu myös lempinimi hyppäävä juusto, koska sitä juustoa syödestä sieltä saattaa hypätä toukkia jopa 20 cm korkeuteen. Kokkolassa on ehkäpä maailman ainoa vedenalainen sauna, jossa voi löylytellä jopa 3 metrin syvyydessä. Islannissa ei ole lainkaan hyttysiä. Laiskiaiset pystyy pidättämään hengitystään jopa 40 minuuttia. Taidemaalari Michelangelo kirjoitti runon siitä, miten paljon hän vihasi Sixtuksen kappelin freskojen maalausurakkaa. Maailman lyhin sota kesti vaan hieman alle 40 minuuttia. Se oli niin sanottu Zanzibarin sota, joka käytiin Englannin ja Zanzibarin sulttaanikunnan välillä vuonna 1896. Pelkkä sinivalaan kieli saattaa painaa yhtä paljon kuin kokonainen norsu. Indonesiassa on kaupunki, jossa bussimatkan voi maksaa muovijätteellä. Tavoitteena on sekä päästä eroon muovijätteestä että lisätä julkisten liikennevälineiden käyttöä. Hiroshiman rauhan liekki on palanut sammumatta Japanissa vuodesta 1964 lähtien. Se sammutetaan vasta sitten, kun koko maailma on vapaa ydinaseiden uhkasta. Ranskalainen Joseph Pujol nousi 1800-luvulla suureen suosioon pierutaiteilijana. Esityksissään hän siis piereskeli taitavasti. Mies kykeni hallitsemaan vatsapohjansa lihaksia täydellisesti ja esityksissään hän muun muassa soitti huilua pieruilla ja kykeni sammuttamaan kynttilän pierun avulla jopa metrien päästä. Toisen maailmansodan aikana brittiläisen HMS Trident sukellusveneen miehistöön kuului poro. Kyseinen poro oli lahja venäläisiltä ja hän kantoi nimeä Polli Anna. Vantaa on Suomen ensimmäinen kaupunki, joka on rakennettu Minecraft-peliin luonnollisessa mittakaavassaan. Andy McCoyn synnyinkunta Lapissa eli Pelkosenniemi on joidenkin tilastojen mukaan Suomen väkivaltaisin kunta. Joinain vuosina siellä on tapahtunut jopa 14 väkivaltarikosta jokaista 1000 asukasta kohden. Eiffel-torni piti alun perin rakennuttaa ei Pariisiin, vaan Espanjan Barcelonaan.
Ennen kuin vessapaperi keksittiin, Amerikassa käytettiin kuivattuja maissin tähkiä takapuolen pyyhkimiseen. Maailman valtioista Papua Uudella-Ginealla puhutaan kaikista eniten eri kieliä. Siellä on joidenkin arvioiden mukaan jopa 850 eri kieltä. Tämä tarkoittaa sitä, että tämän yhden maan kielet muodostaa lähes 10% koko maailman kielistä. Leijonan karjaisun voi kuulla jopa 8 kilometrin päähän. Nälkäpeli-elokuvan kuvauksissa, aina kun näyttelijä Liam Hemsworthin ja Jennifer Lawrencen piti suudella toisiaan, Jennifer Lawrence söi tahallaan valkosipulia ja tonnikalaa ja jätti hampaat pesemättä. Hummerit maistavat jaloillaan. Vatikaani on tehnyt 600-luvulla eläneestä Isidorus Sevillalaisesta internetin ja tietokoneen käyttäjien suojelupyhimyksen. Vuonna 2005 eräässä tieteellisessä biologian alan tutkimuksessa huomattiin, että miespuoliset reesusapinat on valmiita maksamaan eli luopumaan mehusta siitä hyvästä, että he pääsee katselemaan naispuolisten apinoiden takapuolia. Alright, tässä tuli 50 ihmeellistä faktaa maailmasta, jotka toivottavasti räjäytti sun mielen. Ehkä myös huomasit, että tämä video oli kuvattu uudessa miljöössä. Mä oon siis Kanadan Vancouverissa tutkimusvierailulla ja mä asun täällä koko loppuvuoden. Eli sinne tammikuun alkuun asti kaikki mun videot tulee täältä. Ja seuraava video tuleekin olemaan sellainen pieni My Day-muuttovideo siitä, kun me muutettiin tänne Kanadaan. Eli vähän jotain uudenlaista settiä mun kanavalla. Mut hei, jos tykkäsit tästä videosta, paina ihmeessä peukkua ylös ja tilaa mun kanavaa. Jos haluat seurata mun elämää täällä Kanadassa, niin pistäpä Instagramissa Vilja Mits seuraukseen, niin pääset näkemään mun lifea täällä. Mut ei muuta, kun me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.